Number 15, Heung Cho Choi of Korea. Pohjilla enemmän kuin puolalaisella. Tuomaripisteetkin. Janne Ahonen, karsintakierros on sinun kohdaltasi hypätty. Miltä se hyppy tuntui? No, pääasia nyt tietysti, että läpi mentiin, että ei sinänsä hyppynä häävi ollut, mutta se suoritettiin, mitä tänään piti suorittaa. Ollaan täällä sun kotikonnuilla nytten. Millä fiiliksillä olet täällä tänään? No joo, totta kai hyvä fiilis ja kivahan se on täällä hyvällä kotimaisemissa aina, että harjoitus tai kilpailu, niin täällähän sitä viihtyy. Minkälaiset tavoitteet Janne Ahosella on tälle viikonlopulle? No ei tässä ole muuta kuin koittaa tämän kevään nautiskella siitä, mitä saa tehdä ja jos sitä kautta saisi vähän rennompaa fiilistäkin. Mites Miko? Milloin Miko nähdään Lahden hyppyrimäessä? No, näkeehän sitä täällä päivittäin, mutta saa nähdä milloin sitten kilpailee Salpausselällä. Severin Freund, you want to tell us something about the qualification jump? For me it was training, as I'm pre-qualified, and that's quite nice, especially in conditions as such, because then you're always safe. And it was an okay training for me. Hope there'll be no snow tomorrow, and then I'm looking forward to the competition. What do you think about the atmosphere here in Lahti? I like Lahti very much. I like all the Finnish competitions, and so will be great fun. Last year you were number one, and you were number one last week in Falun. Are we gonna see you on the podium this weekend? I hope so. I'll try to do my best, but all the other guys are strong also, so we're gonna see. But I'll do my best. Ville Larinto, minkälaiset fiilikset on karsintahypyn jälkeen? No jäi vähän parannettavaa sinne, tai oikeastaan aika paljonkin, mutta kuitenkin hyppy niin kuin maistui jo paljon paremmalta, mitä tuolla Falunissa oli, että se on jo kuitenkin paljon eteenpäin. No miltäs toi kotiyleisö tosiaan, niin miltä se vaikuttaako se itse hyppyyn, millä tavalla? No korkeintaan positiivisesti, ei sitä ainakaan mitään haittaa, että jos on omat kannustamassa. Ootko ehtinyt maistaa tuota Salpausselän kuuluisaa kisamakkaraa? En ole kerennyt. Ja voi olla, että jää maistamattakin, ellei sitten sunnuntaina kisan jälkeen. Sitten näet tultiin pikkuhiljaa alas niin, että nämä viimeiset hyppäät hyppäsivät puolelta 13.